Do you believe in Bronson? Well, you're gonna meet him. Kyllä luit oikein! Uusi ohjelma alkaa! Ohjelma, mitä on luvattu vaikka kuinka kauan, ja se on kuukauden Bronson! Ja aloitamme tämän Bronsonin ei ihan millä tahansa elokuvalla Once Upon Time in the West, tai suomeksi Huuliharppu Kostaja. Ja minulla ei kuka tahansa vieras täällä, vaan Bronson asiantuntija Aatto Paasonen alias Richard Papen. No niin, tervetuloa. Morjesta. No niin, joo, eilen oltiin siis Aaton kanssa. Aatto oli mukana tässä vierailulla tässä live-lähetyksessä, tää, kun puhuttiin vähän kesän 2024 leffoista. Ja tässä nyt sitten dagen efterinä katsottiin tosiaan tämä kyseinen mammutti-elokuva. Melkein kolmetuntinen elokuva sitten, joka on ohjannut Sergio Leone, spagettivesternien kruunamaton kunkku, ja tämähän on vuodelta 1968, ja tässähän näyttelee semmoiset nimettömät näyttelijät Bronsonin lisäksi, kuten esimerkiksi Jason Robards ja sitten toi Henry Fonda ja sitten Claudia Cardinale. Joo. Okei, mun täytyy sanoa, tää on about yksi maailman parhaimmista, paitsi sitä lännen elokuvista, mutta maailman parhaimmista elokuvista. Mitäs sä siihen tuumat? Joo, samaa mieltä niin mä muistan aina nuorena kähyttiin siitä, että kumpi on parempi western, niin Kuttopääränti Akli vai tää, ja mä muistelen, että se meni niin, että meidän kahden mielestä tämä vesti on parempi ja Mati ja varmaan jotenkin muiden mielestä Kuttopääränti Akli. Mutta obviously kummatkin mestarillisia filmejä. Joo, siis tämä on mun lempilänkkäri ja yksi lempifilmi. Joo, ja siis sitähän ennen, siis on tämä mun mielestä, tämä on Sergio Leonen viides elokuva. Että sitä ennen se on tehnyt tämän Dollari-trilogia ja sitten se oli se joku Rooman kolossi tai joku tämmöinen Peplum-juttu. Mutta sitä yleensäkin ei kukaan tunnu muistavan, koska se ei ole varmaan niin kuin välttämättä kauhean leonemainen elokuva, se on vähän niin kuin Gun for Hire-tyyppinen filmi. Että ja mutta mua siis vähän niin kuin hävettää sanoa, pitäisi ottaa semmoinen projekti ihan niin kuin katsoa tietoisesti Leonet niin kuin aikajärjestyksessä vanhemmasta lähtien, koska en ole ikinä tehnyt sillä. Ja se on meidän helppo homma, että siis, tai no verrattain helppo homma, että eihän Leonella sitten ole, kun tämän lisäksi sitten tulee Suck You Ducker, Duck You Sucker, mikä se oikein nimi nyt olikaan, ja sitten tulee toi melkein Amerika tulee sitten. Oliko siinä vielä joku kolmas? Mutta siis pointti on se, että niin kuin Sergio Leonella on kuitenkin helposti alle 10 elokuvaa. Että se on kyllä uskomattoman vähän. Niin, mutta niin kuin mieti sitä. Tai huomioon, että niin, se on yksi niin kuin tuotantonsa puolesta yksi tärkeimmistä ohjaajista. Ja sitten niin kuin ollut tosi isona innoittajana, eikö niin, Brian De Palmalle, Quentin Tarantinolle, varmaan monelle muulle. Joo, ja siis mä sanoin sitä niin kuin ainakin italialaisista elokuvaohjaajista, ehkä se tunnetuin, kyllä. Joo. Että niin kuin, sitä ei pidä mitenkään kiistää, etteikö niin kuin Leonella on niin kuin tosi suuri niin kuin vaikutus elokuvan maailmaan. Clint Eastwood tullut sieltä, Dario Argento tullut sieltä, siis sehän on tässä leffa, Dario Argento on ollut käsikirjoittajana sitten. Että sitä ennen muistaakseni Argento oli elokuvakriitikko ja siitä sitten siirtyi tähän käsikirjoittamiseen ja sitten se meni ohjelmaan elokuvaan. Sori, mä katson IMDb:stä, onko sallittua huijata ja katsoa jotain tietoa. Joo, pöpisessä hetki, niin mä katson sitä. Mutta siis itse elokuva, siis tämähän on niin kuin, toisin kuin ehkä tämä Dollari-trilogia-elokuva, niin tämä elokuva on ehkä mun mielestä vähän eeppisempi. Tämä kertoo vähän niin kuin mikrokosmokseen siitä, how the West was won, että niin kuin rakennetaan rautatietä ja sitten tässä keskiössä, tarinan keskiössä on tämä McBain-äijän farmi sitten, mitä tämä rautatiemoguli sitten, tämä Morpheus, mikä Morton. Morpheus. Morton sitten tavoittelee. Ja sitten paikalle saapuu sitten tämä Mortonin oikea käsi, eli Henry Fonda, joka yrittää suolata sitten tämän Cheyenne-nimisen kunnan sitten, että se on niin kuin ampunut ne tyypit, jotta ne pääsisi vähän niin kuin koira veräistä. Mutta ei siinä vielä kaikki. Tämän ohjelman päätähti, eli Charles Bronson, joka näyttelee tämmöistä myyttistä harmonika-nimistä kostajamiestä sitten, saapuu myös paikalle. Ja hänelläkin on oma lehmä ojassaan siinä sitten, että hyvin, hyvin rakennettu, suoraviivainen, mutta niin kuin kuitenkin ei ole ihan niin kuin yksinkertainen tarina tämä on. Hyvin rakennettu, sisältää paljon yllätyksiä ja siis sillain niin kuin hienoa tarinan kerrontaa ja ennen kaikkea siis hienoa dialogia.
dialogia kyllä. Tähän mä kiinnitin tällä kertaa tosi paljon niin, huomioon. Joo. Se ovelia ilmaisuja ja tämmöisiä. Joo. Siis suoraviivainen kuin rautatiekiskot, niin kuin sanoit, mutta silti toisaalta niin kuin aika rikas, niin kuin, että aika isoja teemoja. Tietysti siis niin kuin rautateitten rakentaminen Amerikan halki, niin, joka niin kuin muutti kaiken ikuisiksi ajoiksi, niin on iso teema tässä. Ja vesi, veden merkitys ja tämän yhden miehen unelma, vaikka se kuoleekin, koko perhe lahdataan heti alussa, niin tavallaan sit se koko leffa käsittelee sitä hänen unelmaansa ja sit sitä, että saako nämä kaksi tämmöistä niin kuin hyvispahista, niin kuin puhuttiin, eli nämä Robertsin ja Bronsonin hahmot, niin saako ne vielä niin kuin pelastettua sen unelman tälle naiselle, niin kuin sitten tälle leskelle. Tavallaan niin kuin yhteiskunnan hylkiöt on tässä ne sankarit, jotka taistelee tätä niin kuin ahneutta vastaan. Ja yksi keskeinen teema on tässä myös aika. Siinä on kelloja paljon ja sitten Once Upon a Time. Ja sitten, yhden ajan, yhden tämmöisen myyttisen miesihanteen loppu. Niin kuin siinä oli se hieno dialogi siinä lopussa. Jompikumpi niistä sanoi, että I found out I'm not a businessman. Siis toi Bronsoni sanoo Fondalle, että you found out you're not a businessman after all. Ja se sanoo, no, just a man. Just a man. Ja sitten Bronson sanoo, an ancient race. Niin kuin, ja sitten, että kohta Mortonin tilalle tulee puolitusinaan samanlaista ja kohta ne tappaa niin kuin meidän kaltaiset niin kuin sukupuuttoa. Et se on myös niin kuin yksi teema. Just näin. Siis, tämä on hirveän monitasoinen elokuva. Siis, että ei voi väittää siis, niin kuin esimerkiksi Hyvät pahat ja rumat tai niin kuin Dollarit-trilogiasta. Ei voi välttämättä väittää ihan samaa. Siis, niin kuin, ei ne on aika kevyitä mun mielestä hyviä ja pahoja ja rumia olleet verrattuna. Ja siis niin, se on vähän ihmeellistä, kun tämä on kuitenkin visuaalisesti, audiovisuaalisesti aivan järjettömän hieno teos. Tässä on niin kuin, kaikki, jotka on tämän nähnyt, ei voi sitä kiistää, siis suuria kuvia ja suuria lähikuvia. Suurimpia lähikuvia elokuvan historiassa. Ja siis mä väittäisin, että niin kuin ihan lännen elokuvan historiassa, siis niin kuin ottaa huomioon ihan joka maassa tehdyt amerikkalaiset, niin kuin, siis tämä on ihan niin kuin keskeisempiä niin kuin lännen kuvastoteoksia. Ollaan Monument-valloissa siinä John Fordin maisemissa ja ylipäin varmaankin Espanjassa tämä on suurimmassa osassa kuvattu sitten nämä Ja sitten yhteisvaikutus noista hyvin eeppisistä kuvista, tuommoisista suurista, niin, kun kamera nousee ja Enni on musiikki, niin kuin se joka kerta niin kuin sykähdyttää. Se on sama kuinka monta kertaa tämän katsoo tämän filmin. Mun täytyy sanoa, että tämä on se leffa niin kuin ehkä niin kuin ainoa elokuva tässä planeetalla, mikä niin kuin pelkästään näillä kuvilla ja sen musiikin yhdistelmä, se saa mut niin kuin siis saa niin kuin miehen kyyneliin. Alkaa tulee niin kuin kyllä, taas tulee. Niin, kyllä se tulee. Siis se on hirveän niin kuin tämmönen niin kuin missä sanotaan siis tämmönen niin kuin vaikuttava. Joo. Henkeä salpaava. Niin kuin ei olisi yhtään liioittelua tähän, jos vertaan ottaa puheeksi nämä kuvat tällä. Ja sitten joka kerta, kun se loppuu ja siihen tulee se hauskasti se leffan nimi, joka alkaa kiertää, joka kerta se menee tunteisiin. Niin. No se on hyvä leffan merkki, että sä oot sillä, että ei vittu, nyt se loppuu, että mä en halua tämän loppua vielä. Joo, sä oot nähnyt jotain ainutlaatuista, sä tiedät sen, kun se teksti tulee siihen. Siis niin kuin, just nämä isot kuvat näin, ja myös se niin kuin kaksin taistelu, mitä pedataan aika tiukkaan siinä. Niin kuin, ihan kaikki tämä Mortonin hahmo, se juna. Tässä on hirveän paljon niin kuin mieleenpainuvia asioita tässä leffassa kyllä. Ja se oli yksittäisenä kohtauksena niin tosi hieno taas, niin kun se on siellä junassa siinä jossain alkupuolella, keskipuolella se Morton ja unelmoi siitä Pacific Ocean, niin kuin, että pääsee sinne tyylinen valtavan, että katsoo sitä maalausta. Niin kuin hidas zoomi siihen maalaukseen, sitten hidas zoomi sen kasvoihin ja niin sen valtameren äänet. Niin kuin yksinkertaista on ohjausta, mutta niin kuin todella nerokasta. Joo, ja siis muutenkin se pisti merkille siinä, just niin kuin sanoinkin silloin, kun katsottiin, niin tässä vaikka tämähän on varmaan niin kuin, siis tosi tunnettu musiikiltaan tämä elokuva. Tässä on tämä neljä eri teemaa. On chillin teme ja sitten harmonikan teme ja sitten Frankin teme ja sitten tietysti toi
tämä on Cheyennen teme, ja Mortonillakin on myös teme, se on vaan paljon vähemmän esillä. Mutta enikäs, niin huomasin, että siis vaikka tämä on tunnettu musiikiltaan, niin siis vasta niin kuin 21 minuutin kohdalla, niin kuullaan ensimmäisen kerran musiikki. Ja siis tässä on myös äänisuunnittelu ihan top notch, siis kaikki ne, ihan ne alun kohtaus, missä niin kuin pelkästään niin kuin sillä niin kuin, tiedätkö, luonnon äänillä tai niin, niin kuin ambienssiäänillä rakennetaan sitä jännittävää tunnelmaa. Miten, mistä se, on se vähän niin kuin sellaista, mistä tässä on niin kuin kyse? Että mistä joo. Mä en ole ihan varma, mutta mä sitä muistelin sulle. Muistelen, että se meni tosiaan tarina niin, että, tota noin, että Leone oli pyytänyt muiden lisäksi niin kuin spesifisti tähän kohtaukseen musiikkiin Morriconelta ja se niin kuin antoi useampaa vaihtoehtoa, mutta niin kuin se ei ollut tyytyväinen mihinkään niistä Leona, niin kuin, että mikä ei toiminut, kunnes ne sitten lopuksi, tai siis ei ne, vaan Morricone kekkasi tämän idean jostain, ja se oli vielä jostain specific jutusta, mistä hän sai niin kuin inspiraation siihen, niin että mitäs se ei olisikaan niin kuin normaalia musiikkia ollenkaan, vaan niin kuin näitä ääniä, niin kuin nämä kärpäsensuurinat ja ties mitä veturin puhinat, mutta tällainen niin kuin suurennettu. Joo, ja se toimii tosi hyvin, ja myöhemmin sitä käytetään ainakin siinä, niin kuin, kun se löytää se verilöydön sieltä Mortonin junalta, niin siinähän on se samanlainen rakennelma siinä, että, siis äänirakennelma siinä, että kuuluu se veturin vaan se ääni siinä ja sitten siellä on ruumiita tällään, niin on niin hyvin, niin hienosti kyllä tehty. Mutta ehkä voidaan puhua sitten näyttelijöistä tässä, koska tämä on niinku huikea niin sanottu titaanien taisto siis tässä, niin voidaan sanoa, että niinku, ensinnäkin Henry Fonda. Mies, joka oli niinku ehkä parhaiten tunnettu tätä ennen, siis niinku, olla niinku tämmöinen länkkäri niinku, hyvä jätkä. Niin se oli tosi epätavallinen kästäys tähän sitten, että tässä se on niin, tosi... eikä pelkästään lenkkärit, vaan siis yleensäkin, että se oli niinku klassinen leading man, että se oli se pääosatyyppi, se the good guy, not the bad guy. Mm. Kyllä se on niinku, siis mun mielestä erittäin hyvä pahistollaan. Niinku, siis, se ei mitenkään vedä sitä yli vaan. Ja siis silläkin on semmoinen oma moraalinsa, semmoinen niinku tietty niinku käsite siitä, että mitä olla niin kuin mies, niin kuin sä sanot se miesdialogi, että sillä on niin kuin omat konseptit siitä, mutta niin kuin, kohan se säälimätön runkkari, se ampuu lapsen siinä heti alussa. Joo, totta kai hänellä niin kuin oma logiikkansa ja näin, mutta aivan täysin säälimättömän paha niin kuin hahmo, että ei semmoinen niin kuin monisyinen, että siinä on hyvääkin, ei vaan se on niin paha kuin paha olla ja voi ja niin kuin hieno juttu, miksei voi olla semmoinen pahis. Se näyttelee uskomattoman hyvin sen. Ja tota noin, tästä oli siis story, että tota noin, kaikki sen ystävät ja tällainen niin työtoverit niin, oli sitä vastaan niin neuvohäntä, että älä ota tätä roolia, että tämä tulee niin tuhoon sun uras, että et sä voi näytellä tämmöistä tyyppiä, joka murhaa lahtaaksi perheen heti niin ensimmäisessä kohtauksessa niin pienen pojan mukaan lukien, että se oli niin kuin kaksi tämmöistä sinisilmäistä sankarinäyttelijää, jotka oli maailman isoimpia leffatähtiä silloin, niin Paul Newman oli toinen ja tota Henry Fonda oli toinen, mutta niin kuin, että sillä oli se rohkeus ottaa se, että se halusi sitten niin kuin näytellä täysin erilaista ja Leonella oli se hieno niin kuin visio ottaa niin kuin tämmöinen epätavallinen valinta. Joo, ja Leonellahan oli ilmeisesti se, ennen kaikkea se haki niin kuin näyttelijöissä, mitä se valittiin yleensä, niin kuin siis mielenkiintoisia kasvonpiirteitä, mitä se ikinä sitten olikaan. Ihan, niin kuin, ihan pienistä rooleistakin lähtien. Kyllähän tässä heti alussa niin kuin näkyy ne juna-aseman tyypit. Niillä Cheyenne-apureilla. Joo, ja ne juna-aseman tyypit, joo. Siellä on tota, noin hyviä kasvoja. Sitten, niin ihana, Claudia Cardinale niin näyttelee tässä sitten tätä Jilliä tosiaan, mikä perii tämän farmin sitten. Ja hän joutuu, mä sanoisin, että tämä Jill, se on tämän elokuvan päähahmo. Se on niin kuin semmoinen hahmo, mikä niin kuin kasvaa tätä tarinaa, kun se tarina etenee. Että se on se New Orleansista joku huora sitten, niin kuin sitten se... Hänen hahmonsa niin kuin kasvaa sitten tästä niin kuin ilolinnusta sitten hyvin vahvaksi ja omatoimiseksi naiseksi siellä sitten, tota, mikä on perinnyt tämän kaiken. Ja en tiedä sitten, mikä, jos tästä olisi tullut Once Upon Time in the West 2, niin se olisi varmaan voinut rakentua siihen kaupungin ympärille sitten, niin kuin miten se rakentaa. Mutta aivan mahtava roolisuoritus herranjestä kyllä, että niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen ehkä aikaansa edellä oleva rooli sitten, että niin kuin tyypillisesti niin kuin lännen elokuvan naiset ei varmaan tähän aikaan ollut niin kuin kauhean tämmöisiä vahvoja, moniselitteisiä. Niin kuin,
Joo, joo. Itse en tota noin valitettavasti tiedä oikein mitään hänen urastaan, että nämä nyt oli tietysti ennen meidän aikaa, mutta niin kuin tiedän, että se oli iso tähti Euroopassa varmaan yksi niin kuin isoimpia naistähtiä, mutta niin. Tota, tosi upea rooli, upea nainen. Joo, ehkä olisi voinut vähän opiskella tätä ennen kalkea. En mäkään yhtäkkiä osaa. Mä tiedän, että mulla on montakin leffaa, missä on Claudia Cardinale, mutta nyt ei kyllä tule vastaavaa. Ainakaan vastaavaa roolisuoritusta ei tule mieleen. Mutta mä mietin tota mieskolmikkoa, että se on mun mielestä mielenkiintoista kastausta sillä tavalla, että ne on tota noin erilaisia äijää niin kuin sen työn taustaltaan mun mielestä. Eli Fonda oli niin kuin näitä Hollywoodin aatelisia, tämmöisestä näyttelijäelokuvan tekijäperheestä, yksi isoimpia leffatähtiä, yksi niin kuin arvostetuimpia äijää siellä. Joo. Sitten, ja siis todella taitava näyttelijä. Sitten taas Bronson, niin varmaan niin kuin sanoin, niin kuin kasvojen takia otettu, että hyvät kasvot, hirveä karisma, sitä leffatähden sillain olemusta, mutta ei niin kuin niin kova näyttelijä. Enkä mä tiedä, siis 68, ei kai Bronson niin ole vielä niin kuin siis, mikään kauhean. Ei Bronson, siis Bronson oli ollut Great Escapeissa ainakin. Ja siis niin kuin tuossa sanoi toi toinen John Sturgesin filmi sitten, niin siis tavallaan se ei ollut kauhean ehkä isoissa rooleissa, mutta joo. Oli ollut niin kuin isoissa. Olisiko se ollut se vittu puolituisia, siis Dirty Dozen, niin siinä oli ollut. Mutta niin kuin isoja leffoja ja niin kuin sivuroolissa. Joo. Ja sitten taas tota Roberts oli niin kuin hyvin arvostettu teatterinäyttelijä. Joo. Tietysti elokuva myös, mutta oikein tämmöinen vähän niin kuin tämmöinen actor studio tyyppi. Mä sanon, että niin kuin Robertsilla on näistä äijistä puheen ollen, niin näistä kolmesta äijistä, niin Robertsilla mulla mun mielestä ehkä semmoinen moniselitteisin rooli näistä. Siis se on semmoinen niin kuin uhkaava, mutta silti hyvä sydämeni ja myös semmoinen hauska hahmo. Joo, se tuo semmoista paljon kaivattua komiikkaa, joka tasapainottaa niin. Sitä, koska nämä on hyvin synkkiä ja vakavia. Just näin. Ja semmoisia totisia hahmoja nämä niin. Fonda ja Bronson. Ja huumorista puheen ollen, että siis tämä on loppujen lopuksi aika hauska filmi, siis vähän eleisellä tavalla, että siinä on semmoisia visuaalisia kikkoja ja siis semmoisia dialogin pätkiä, mikä on niin kuin huvittavia tässä kontekstissa, niin kuin siis, eikä, en mä nyt sano, että tämä on mikään slapstick-komedi, että vaikka meillä olikin ideoita, että mitä niin. Mitä restauroijat Scorsese ja George Lucas on halunnut lisäillä sen. Joo, ilman muuta olisi pitänyt joku Jar Jar Binks-tyylinen hahmo hyppiä sen. R2-D2 tulee yhtä. Sitten vaikka joku lintu, mikä lentää ja paskaa tipahtaa sieltä perseestä. Niin se olisi ehdottomasti digitaalisesti pitänyt lisätä kaikkea tähän. 4K-restauraatio kyllä. No joo. Mutta Bronson, tämä on kuukauden Bronson, niin puhutaan Bronsonin roolisuorituksesta. Eli hyvin Bronsonmainen, jäyhä stoalainen suoritus, että mies, joka ei paljon puhu ja soittaa huuliharppua, tämä on aina mua vähän häirinnyt. Siis mun mielestä se kun tapa, miten Bronson esittää soittamansa huuliharppua, niin se ei nyt ei vaan näytä siltä, se soi. Se niin kuin, no näin. Niin, että, no joo, tämä on aika pieni valitus, mutta aikaisemmin vähän sipusit tätä asiaa, niin mä sanoisin, että siis niin kuin Bronson on mies, joka ei välttämättä ehkä kauhean, siinä kauhean laaja repertuaari näyttelystä, mutta se on niin kuin ehdottomasti mies, jonka siis screen presence huokuu semmoista niin kuin karismaa. Ja siis niin kuin, se on aika vitun paljon sanottu, jos sulla on Jason Robards ja Henry Fonda samassa leffassa, niin se silti pystyy, niin kuin, varmasti sillä on vähiten näistä dialogia. Niin. Se silti pystyy omistamaan tämän filmin kyllä. Niin toi on hyvä pointti, niin kun, että se on, sitä ei tule ehkä ajateltua, mutta se on tosi vaativaa silloin, koska sen pitää vaan niin kun, uhkua sillä kasvoillaan ja silmillään ja presenssillään sitä. Joo. Ja siis mun mielestä ihan nappivalinta tähän nimenomaan harmonikan rooliin. Ja siis tämä varmaan avasi sille sitten teitä niin kun isompiinkin tuotantoihin. Joo. Koska niin kuin sanoit, kun niin kuin Henry Fonda on vastassa, niin olihan se nyt siis, olihan toi Fonda ihan uskomattoman vaikuttava tuossa, että niin kuin että se on jo niin kuin tall order näyttelijälle tota noin. Joo, ei siis sitä vastassa. Mun olisi tosi vaikea sanoa, että kuka näistä nyt oli paras. Siis kaikki on niin kuin omassa kategoriassaan niin kuin siis ihan täysin nappiosumia, että niin kuin vaikea valita. Loistava casting. Kaikki niin kuin semmoisia rooleja niin kuin klassisesti mitä sanoit, että en voisi kuvitella ketään muuta näyttelemään sitä roolia. Niin.
Joo. Kaikin puolin siis täydellinen elokuva kyllä minun mielestäni. Se, no. Sulla ei varmaan ole mitään vastaan sanottavaa. No. Niin. Mut, jos siinä on jotain vikaa, niin mä en ole keksinyt sitä vielä. Niin. No mä nyt mainitsin tästä huuliharpusta, mutta... Niin. Ja, ainoa, mikä mua vituttaa tässä, se mä en ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa teatterissa. Tämä olisi varmaan, siis isolta kankalta, tämä olisi varmaan vielä niin kuin isompi ja vielä enemmän oopperamaisempi ja vielä enemmän kaikkea. Niin kuin, siis en ole vaan ikinä nähnyt. Joo, mulla alkaa jo vanhuutta ja muisti heittää, mutta muistelen kyllä, että olen nähnyt sekä tämän että Hyvät, pahat ja rumat niin siis, Niagarassa. Ei, se on vain Hyvät, pahat ja rumat. Me oltiin varmaan porukalla kattoja. Siis sen mä muistan siitä, kun... Toi, eräs seurueemme naishenkilö valitti, että hän ei pysty nukkumaan, koska se äänet oli niin lujaa. Mutta siis mä oon melkein varma, että ei ole mitään noita muita dollari. Siis hän halusi nukkua Niagarassa. Niin, tai joo. Okei, mielenkiintoista. Joo. Joo, niin, juu. 11/10, 6/5. Absoluuttisesti niin kuin ehdottomasti tämä on kenenkään, kuka tahansa, niin kuin, joka ylipäänsä katselee mitään televisiosta, niin pitäisi tämä ainakin kerran elämässä nähdä kyllä. Niin. Mutta niin kuin nyt katselimme tämän uunituoreen, tämän 4K Ultra HD-laitoksen Paramountilta, jossa on tässä tämmöinen siisti kuuliläppä tällä, että se aukeaa. Tämä on tätä Paramount Vintage Collectionia sitten tämä. Mutta täytyy sanoa, että mulla on vielä tää hyllyssä tämä DVD, tämä pahvispessu, koska tämä on mun mielestä yksi kaikkien aikojen siisteimpiä niin kuin näitä tämmöisiä spessukansia, että tämä pitää vielä pintaansa tässä näin. Tämä on aivan absoluuttisen fantastic. Sitten mulla löytyy vielä toi vanha SLT Sick Video vuokrakasetti, mikä on täyskuvalla hirveätä paskaa. Tää on 3 minuuttia leikattu. Siinä on ilmeisesti suomalaiset alkuperäiset teatterileikkaukset. Ja sen mä muistan, että 2 kohtausta päättyy tuossa ihan käsittämättömästi se, kun tää Frank saapuu sinne maatilalla. Ja no, niin ne kävelee sen pojan tykö ja sitten seuraava kohtaus. Eli siinä ei näytetä sitä yhtä, että hei Frank, mitä me tehdään tälle jätkälle. Ja no, kun kerta sanoit mun nimen, niin... Niin. Se on niin kuin sen hahmon luonnin kannalta aivan olennainen asia. Se on juonen kannalta tärkeä kohtaus. Niin. Ja sitten toisen mä muistan, on sen varmaan jotain muitakin, mutta toisen mä muistan elävästi. Sinne Bronson saapuu sinne pesulaan ja sitä alkaa veteleen turpaan sitä yhtä äijää. Niin se on kokonaan leikattu se, että se alkaa kuristaa sitä äijää. Ja sitten se alkaa kysyä, että okei, minkä takia Frank tekee jotain tai jotain, että miten se on sanonut tällä. Eli sitten se siirtyy seuraavan kohtaukseen, niin kokonaan leikattu se kuulustelu pois. Eli siitä saa käsityksen sillä, että Bronson tulee sinne paikkaan pesulla ja alkaa hakkaa randomista sitä äijää. Ja sitten jotain, se lähti vaan pois sitten. Ei siinä mitään järkeä, kyllä. Mutta uskomattoman huono laatuinen kuva laitettu tähän. Joo. Tähän etukautta. No, toi on aikaa tuolla. No, mutta niin, siis tässähän on about samat ekstrat mun ymmärtääkseni kuin tässä DVD:ssä, sen uudemmassa Blu-rayssä. Se Blu-ray on vähän aina ollut saanut paskaa sitä DNR-käytöstä ja vähän niin kuin siitä laadusta tällä. Eli 3-tuntinen elokuva hängetty siihen. Ja tääkin on nyt saanut sitten kaikenlaisista kriitikolta paskaa tää, että on milloin huonoa bitrateä ja näin kyllä ja huonosti poistettu siis digitaalisesti poistettu filmiraetta ja näin ja mitä kaikkea mustia sävyjä on murskattu sillain käsittelyllä tällään, mutta niin kuin ei mun... En nyt ole nyt mikään tiedäksä kuvalaatukriitikko ja mä en ymmärrä ihan täsmälleen kaikkia teknisiä aspekteja. Mä oon monta kertaa sanonut, että mä yleensä arvostelen siltä, millä se näyttää. Mä oon ihan varma, että tämä näyttää paljon paremmalta kuin se DVD, tai se Blu-ray ja toi DVD, VHS puhumattakaan. Kyllä tässä oli monta aivan upean näköistä kuvaa kyllä. Siis todella teräviä nämä kasvon uurteet ja näin laajat kuvat. Hyvältä näyttää, mun mielestä hienot värit tällä. Mä en huomannut mitään pakkausartefakteja, eli siis kun tähän on ängetty 50 gigatavun Blu-raylle, sit, vaikka tämä on pitkällä, monet on sanonut, että pitäisi olla 100 gigatavun Blu-raylle, mutta okei, mä en tiedä, miltä se näyttää 100 gigan Blu-raylle. Ja mä en ole asiantuntija restauroinnissa, joten mun täytyy vaan tyytyä tähän, mitä tässä on. Että, ja siis tällaisenään tämä näytti kyllä meikäläisen silmään. Niin kun... Sama juttu näytti täysin magnificent, eli niin kuin höpö sanomme, me annamme kritiikkiä kriitikoille. Niin. Eli paljon paremmalta mun mielestä voisi näyttää. Siis niin kuin, mä tykkään käydä leffateatterissa, mä käyn paljon katselemassa niin kuin vanhoja klassikkoja, ja mä tykkään siitä
film grainista, siis se on hienoa, kun näytetään oikealta filmiltä niin kuin 35 milliseltä niin kuin siellä tota noin rekinassa aika paljon. Mä tykkään sitä fiiliksestä, mutta niin kuin, että eihän tota nyt voi voittaa tuommoista kuvaa, joka on ihan niin kuin pakasta vedetyn näköinen, mutta ei semmoinen digitaalisen näköinen, vaan tota upeat värit ja joo, mustat on mustia ja niin siis se, että niinku periaatteessa elokuvissa, kun sä menet katsoa ja se on filminäyte, se on erilainen kokemus. Että niinku, jos sä sellaisenaan otat sen niinku televisioruutuun, niin ei se välttämättä näytä niin kauhean hyvältä. Ja vice versa sitten. Että niinku, filmi kuuluu teatteriin ja tämmöinen restauraatio sitten ehkä näille uusimmille televisioille sitten. Niinku, siis joo. Näin pähkinänkuoressa, niin en mä tiedä, miten se näyttäisi paremmalta. Ehkä joskus tulee toinen versio sitten, joka pyyhkii tällä pirsittää, mutta niin kuin sitä odotellessa ei muuta kuin siis fantastic, kannattaa katsoa uudestaan, fiilistellä, siis niin kuin jos tykkää hienosti tehdystä mammuttielokuvista, niin ei paljon parempaa kyllä löydä. Kyllä. Joo. Eikä siinä muuta sitten. Eiköhän tämä tästä tällä kertaa ja seuraavassa kuukauden Bronsonissa sitten vissiin taitaa olla Dead Fish. Yes. No niin, paina tykkää ja pistä kommentteja, jos tuli jotain kommentoitavaa tuohon alle ja minä kiitän nyt Aattoon. Pääsit vierailemaan tähän tota, videostudioon. Tämä oli mahtavaa, kiitos Ville. Kiitos katsojat. Thumbs up. Kiitos.